No niin, morjesta. Tänään olisi taas tarkoitus lähteä mereltä koittaa haukea. Tällä kertaa koitetaan perhovälineillä. Ja nyt on saatu käsiin Eumerin uudet omaa tuotantoa perhovapa ja perhokela. Eli aikaisemmin meiltä jo tulikin perhosetti, mutta nyt on yksittäiset kelat ja vavat myös tulossa kauppoihin. Mulla on kelana tässä Eumeri Scandi 10-12 luokan alumiinista koneistettu perhokela. Ja vapana Eumer Finn 9-luokan, 9-jalkainen, hauen kalastukseen erityisesti suunniteltu perhovapa. Siimana on Eumerin Scandi-paikki, 9-luokan siima, kelluva siima. Tänään kalastetaan matalasta verestä, niin kelluva siima toimii oikein hyvin. Perukkeena 0,70 fluorkarbonia siinä lukkopäässä ja sitten Eumerin putkiperho. Tässä on musta-oranssi keltainen, millä aloitetaan. Ja näitä putkiperhoja löytyy sitten vielä 4 muuta väriä. Eli löytyy punavalkoinen. Sitten löytyy joka paikan yleiskone, eli musta hopea. Sitten löytyy oliivikulta ja vielä tuommoinen vihertävä versio. Eli varmasti joka kelille löytyy sopiva perho. Varmasti toimii jokainen väri hauelle, siitä ei ole epäilystäkään. Ja jotta tämä ei nyt mene ihan pelkästään p***an puhumiseksi, niin lähdetään kokeilemaan millä enää käytännössä toimii. Niin, nyt on päässä musta hopea ja musta hopea Eumerin putkiperho ja saatiin ensimmäinen kala kiinni. Ei mikään järin iso ole, mutta jes, homma toimii. Siinä. Justiin sopivan kokoinen ruokakala. Tää taitaakin lähtee itse asiassa mun matkaa. Saa tehdä haukipihvejä tänä iltana. Koitetaan, jos saadaan vielä joku isompi. No niin, nyt on toinen kala kiinni. Toinen kala kiinni. Tää taitaa olla hiukan nätimmän kokoinen. On. Nyt on paremman kokoinen kala jo. Edelleen musta hopeeseen. Musta hopeeseen putkiperhoon. Ei halua vielä tulla haaviin asti. Nätti kala se on. Semmonen 4 kilo hauki.
tuolla perhokalastusvälineillä. Mukavaa hommaa tälleen kevätpäivisin. Tää kaveri päästetään takaisin vielä. Toivottavasti tulee vähän isompana vielä takaisin. No niin, nyt on tämänkertainen haukireissu heitetty ja pari kalaa saatiin ylös asti, muutamia tapahtumia. Välineet pelas hyviä ja mahdottoman hieno ilma. Mitä muutakaan sitä ihminen tekisi tällä nättinä kevätpäivänä, kun olisi haukea kalastamassa?